Kyllä se lähtee, päivän viimeinen lähtö, 15 sekuntia, kaikkien katseet tulevat Nurmisen Jari. Pystyykö hän tekemään enää mitään ihmeitä tässä lähdössä? Nurminen on valmiina, 253 numero Hussella on siellä. Hän on varmasti väsynyt. Nyt vaihtuisi Timolle ja kumppaneille voitto. Pia Mikko Petteri, katsotaan miten tämä homma lähtee. Nurminen lähtee! Nurminen saa jälleen hyvä lähdös! Se on myös ollut onnetkuljettaja. Tällä Nurminen tulee kolmanneksi ja kärkeenpäin saa mennä sitten Koivunen Ari. Koivunen Ari lähtee kärkeen. Koivunen Ari kärkeen. Sillan alle. Erolla kahdepullasilta. Siinä Pio kakkonen ja kolmantena Marttila painaa, mutta Nurminen on liimautunut siihen perään. Nämä monierien ajajat ovat siinä kolmantena ja neljäntenä, ja nämä kaverit on kyllä hieno, se on varma. Kakkosena, Nurminen Jari kolmantena, Marttila Tapio siinä äskeinen ja neljäntenä, Liimatainen Risto numero 21 viides, Sande Niesse numero 39 kuudes, Talkis Tarkko 7 ja Marko Pio 8 ja Vehmas Jarmo 9, Hyökki Antti 10, Kosonen Jaska 11, Koivula Petri 12 ja niin edelleen. Jaha, ja nyt on Pio pulassa. Nyt tekee Pio mukana, siellä on Honda sammunut tuohon uima-autoon mukaan oikein sen. Ensikertalaisia tuossa palkintopallilla tällä hetkellä tässä E-luokassa. Siitä on kysymys. Siitä on tällä hetkellä kysymys. Viimasti kolmas keikkaa! Poikkaa itselle 20 kierrosta Jarkko Talkis Racervisen sykärämaalari ja mahtava pyörien rakentaja. Historiallinen tilanne tälle nuoruusaikana voidaan sanoa, kun kaveri on iältään vasta ainoastaan 42-vuotias, joten nuorukainen muitten joukossa. Liimatainen liimautunut siihen perään ja Sandeen on tästä kappaleesta vähennys pudotettu alas, joten 2 kierrosta vastaa maaliin. Molemmat ovat ensikertalaisia palkintopallilla. Onko se Liimatainen? Onko se Jarkko Talkis? Bileet on varma, että se kumpi näistä tänään ottaa tuon pronssipaikan tästä kovasta 40 kuljettajan joukossa, joten nyt jännitetään kumpi niistä ottaa tämän pronssin tässä lähdössä itselleen, koska Koivunen suvereeni, Nurminen suvereeni kakkonen. Ja nyt Talkis kautta Liimatainen, kumpi on kolmonen. Talkis tekee pienen virheen ja Liimatainen on aivan perässä tuolla, kun tullaan tähän meikäläisen nimemmän uimaantaan hyppyriin tähän lätäkköön. Katsotaan kumpi sieltä tulee kolmantena. Onko se Talkis? Kyllä se vielä on Talkis. Liimatainen on siinä perässä. Keltainen 125 numeroinen Suzuki Racervisen oma poika. Ties kuin viimeistä päivää. Liimatainen haluaa sitä mitään.